Pitkästä aikaa jotain uutta ruokaa kokeilemassa ja nyt on mussaka vuorossa. Ja siivuttaa noi munakoisot semmoiseksi suunnilleen puolen sentin paksuiseksi viipaleiksi, sipulin pilkkominen ja jauhelihan paistaminen. Sipulit heitellään tuonne jauhelihan sekaan ja antaa niitten vähän siinä kypsyä. Ja tunnetustihan munakoisot on parempia, kun ne käy vähän lattian kautta pyörähtämässä. Mut joo, ne on kohta siivutettu siinä. Sen jälkeen sitten ruvetaan maustamaan tuota jauhelihaa, eli sinne tulisi vähän valkosipulitomaattimurskaa ja toki huuhellaan noin purkit tuosta, niin saa sinne vähän sitä nestettä myöskin lisää. Ja tätä tulee tosiaan 2 purkkia tähän ruokkaan. Tämä oli niin kuin 5 hengelle tämä annos koko ainakin ohjeen mukaan. No sitten munakoisot paistellaan tuossa öljyssä. Se on semmoinen noin puoli minuuttia per puoli, eli niitä sai jonkin aikaa siinä paistella, niin sillä väliin vähän pyöritellä tätä jauhelihaa. Sinne teelusikallinen suolaa. Nuo alkaa pikkuhiljaa tuossa niinku vähän näyttää, että miltä se näyttää. Timmiamia sinne. Sitten vähän mikä sriratsaa. Teelusikallinen. Tämä on muuten pakko sanoa, että tämä oli aika suolainen tämä ruoka. Se oli ihan kivakin, mutta yllättävän suolainen oli tämä ruoka. Sitten mustapippuria rouhittua sinne mukaan. Se oli 1/4 teelusikallista. Ja sitten se hauttui siellä semmoinen noin 15 minuuttia miedolla lämmöllä. Sitten sitä kasataan kerroksittain. Ensin tuli se jauheliha, sitten munakoisot, sitten tulee pakastepinattia tai tuoretta. Nyt oli pakastepinattia tähän. Ja sen jälkeen siihen tulee sitten päälle Emmental mozzarella oli tuossa ohjeessa, niin sitä raastetta. Ja sitten se taas uusi kerros, jauheliha, munakoiso, menisin sanoa persilja, mutta siis pinaatti tulee sitten siihen. Ja 3 kerrosta tätä taisi tulla muistaakseni. Ja pakko sanoa tähän väliin vielä, että pitkästä aikaa oli semmoinen uusi ruoka, mikä oli sille, että tämä oli niin kuin vörttiä tehdä tämä ruoka. Oikeasti tykkäsin jotenkin tosi paljon. Mä oon joskus jossain buffet-lounaspaikassa syönyt mussakkaa, mutta se ei ole mun mielestä ollut mitään kovin kummosta, mutta tämä oli kyllä semmoinen, että ehdottomasti menee uudelleen testiin kyllä. Tai siis testi, ei nyt voi sanoa testiksi, mutta uudelleen pitää tehdä tätä ruokkaa, koska oli erittäin maistuvaa. Saattaa toki, että tässä on aika paljon juustoa, 250 grammaa, mutta laitettiin kyllä 2 pussia, eli sitä tuli 300 grammaa tuohon. Mutta se alkaisi olla siinä. Sen jälkeen vielä pinnalle juustoraste ja ei kun uuniin. Ja tämä oli 20 minuuttia uunissa, eli ei kovin pitkään. Ja kyllä maistui. Tosiaan mun mielestä oli yllättävän suolainen. Se oli ehkä ihan jees välillä syvä vähän suolaisempaakin ruokkaa, mutta pidemmän päälle niin ehkä jättäisin tuon lisätyn suolan siitä sitten pois. Ja ei ole ehkä niin kuin näyttävin ruoka. Piti siihen ottaa vihreätä heittää päälle kuitenkin, mutta joo, kyllä. Erittäin maistuva ja ehdottomasti menee kyllä jatkoonkin. Ja loppuun vielä tämä ohje. Tämä oli K-ruoka-sivustolta. Tuosta voi pausetella ja katsoa ohjetta, tai löytyy tuolla Helppo Mussaka nimellä myöskin tuolta netin uumenista. Mutta joo, tämmöinen ruoka tällä kertaa.